Lasken ensin yksinkertaisella, mutta huonolla tavalla, paljonko sähkölasku on vuodessa. Vuoden kulutus näkyy täällä, 3500 kilowattituntia. Kun myynnin maksu on 7 senttiä kilowattitunnilta, niin aloitetaan kaava on-merkillä, napsautetaan kulutuslukemaan, painetaan kertomerkki eli tähti ja napsautetaan tuosta ja enter. No nyt siinä on sentteinä. Tuo kertaa tuo sentteinä, kun halutaan eurona, jaetaan 100. Nyt voidaan täyttää nopeasti täyttökahvalla. Huomataan, että tähän tulee 0, koska tämä on väärä viittaus, joten vaihdetaan se tuohon oikeaan viittaukseen. Sen voi vaihtaa hiirellä. F2-nappula pääsee kaavariville. Ja B6 on väärä, joten se pitää laittaa B2. Eli näpäimistöllä voi myös korjata sen. No, niin kuin sanoin, tämä oli huono tapa laskea. Meidän kannattaa käyttää absoluuttista viittausta. Lukitaan solu B2. Lukitse viittaus F4-nappulalla. Eli pannaan dollarimerkit sekä sarake että rivitunnusten kohdalle. No nyt sen voi kopioida täyttökahvalla tai näppäimistöllä. Ctrl-C, reunat ovat tuollaiset liikkuvat, kun on solu kopioitu. Silloin kaava muuttuu automaattisesti sen mukaan, mihin suuntaan sitä siirretään, jos ei ole lukittu viittausta. No, sitten kuukausikohtaiset vakiomaksut, jotka eivät riipu kulutuksesta. On merkillä taas alkaa kaava, eli funktio. Näin monta euroa kuukaudessa kerrotaan 12. No, nyt ei tarvitse tehdä lukitsemista, koska tässä ei ole mitään kiinteätä. Ainoastaan tuo 12 kuukautta. Se nyt ei muutu vuodesta toiseen, joten sen voi laittaa numeroilla. Eli siinä on nyt vuoden kulutus, mutta yhteissumma puuttu on. Tämä on nyt suomenkielinen Excel, joten kirjoitetaan sum tai summa ja valitaan tästä tämä oikea. Ja sitten sen voi maalata tuosta. Solualue maalataan ja painetaan Enter. Vielä tämä summa, sen voi tehdä myös automaattisella summalla. Se on täällä kaavat välilehdellä. Lisätään automaattinen summa. Se arvaa tällä kertaa väärin. Joten ei kannata aina luottaa automaattiseen summaan. Se yleensä arvaa oikein, mutta tällä kertaa se arvasi väärin. K14 asti. Sähkölasku on laskettu, ja jos kulutus muuttuu, tulee vaikka omakotitalossa kylmempi talvi, niin riittää muuttaa tänne koko vuoden kulutus. Ja täällä sitten lukemat muuttuvat saman tien. Siinä oli yksinkertainen Excel-harjoitus.